Siunattua iltapäivää teille kaikille omasta puolestani. On todella mukavaa olla täällä teidän kanssanne Herran kasvojen edessä. Olemmehan tulleet tänne Jeesuksen nimessä. Ja kun hän sanoo, että missä 2 tai 3 on koolla, siellä hän on heidän keskellänsä. Tahtoisin aloittaa tämän puheeni siellä Efesolaiskirjeen 1. luvusta. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä kaikella taivaallisella siunauksella Kristuksessa Jeesuksessa. Ilo ja suru kulkee usein rinnakkain. Me olemme monta kertaa hyvin syvälläkin surun keskellä, mutta siellä surunkin keskellä saamme myöskin iloita. Paavali kirjoittaa filippiläisille myöskin näin. Kolmannessa luvussa. Sitten vielä, veljeni, iloitkaa Herrassa. Samoista asioista teille kirjoittaminen ei minua kyllästytä. Ja jos muistamme, niin Paavali kirjoitti Filippiläiskirjeen vankilassa ollessa. Siellä tuskan ja murheiden ja huolten keskellä. Tähän tilaisuuteen oli merkitty aiheeksi yksi on tarpeellinen. Martta, Martta, monesta sinä huolehdit ja hätäilet, mutta yksi on tarpeellinen. Täällä luen sen vielä, kun Martta, Martta, moninaista sinä huolehdit ja hätäilet, mutta tarpeellisia on vähin tai yksi ainoa. Maria on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Ajattelin tuossa istuessani, että missä miehet? Entäs miehet? Täällä on paljon naisia, Marttoja ja Marioita. Eikö miehetkin saisi olla Jeesuksen jalkain juuressa palvelemassa, vaan häntä kiittämässä ja ylistämässä? Kyllä varmasti. Pietarin 1. kirje, 3. luku. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Tässä Pietari ylistää Isää, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät. Se on valtava asia, kun meidät on uudesti synnytetty Jumalan lapsiksi. Muistan joskus lähes 30-71 paikkeilla, kun eräs evankelista, siihen aikaan olimme tulleet Ingerin kanssa uskoon ja sitten Herra oli kutsunut meitä ja olimme saaneet syntimään anteeksi ja uuden elämän hänessä. Ja elämä muuttui. Ja sitten hän pyysi meitä erääseen raamattupiiriin ja siellä sitten kokoonnuimme. Ja hän sitten sanoi vielä siellä, että minusta jollakin tavalla tuntui vähän pelottavaltakin. Hän sanoi, että hän on syntynyt 2 kertaa. En ymmärtänyt sitä. Hän on syntynyt 2 kertaa. Nyt minä ymmärrän. Näin jälkeenpäin. Herra on uudesti synnyttänyt meidät Jumalan lapseksi. Ja oman suuren laupeutensa mukaan elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Eräs hengellisessä lehdessä tässä oli, taisi olla näissä viimeisissä, en muista missä lehdessä olin, siellä eräs sisar todisti siitä, kuinka hän nuorena uskovaisena oli innostunut ja oli kokemuksia, oli tunteita, meni sillä tavalla lujaa. Ja sitten kun ikä on tullut, niin kuin itselläkin ja aivan samoja kokemuksia,
siis samanlaisia elämäntilanteita, tunnistin itseni siitä, niin ikää tulee ja ajattelee, niin hän siinä sitten kertoo, että hänelle jäi toivo Kristuksessa. Hän on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolesta nousemisen kautta. Turmeltumattoman ja saastumattoman ja katoamattoman perintöön, joka taivaassa on säilytettynä teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjelutta pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisammaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet, häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Niin me rakastamme Jeesusta. Eikö hän ole meille rakas? Kyllä, hän on meille rakas. Kun me olemme saaneet syntimme anteeksi, kalliissa Jeesuksen pyhässä Golgatan veressä olemme saaneet ottaa vastaan syntien anteeksi antamuksen. Jo silloin ensi kerran, kun tulimme Jeesuksen luokse, kun hän kutsui meitä. Ja aina uudestaan ja uudestaan Raamattu sanoo, Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan ainokaisen pojan veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Me saamme olla puhtaat Jumalan lapsi jatkuvasti. Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan ainokaisen pojan veri, kallis veri. Filippiläiskirjeessä edelleen sanotaan 2. luvussa. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimeen notkistuman, sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustaman Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on meidän Herramme ja vapahtajamme. Siitä saamme tänä päivänä kiittää ja ylistää. Saamme nostaa käsiämmekin Herralle kiitokseen ja ylistykseen, jotka tahtoo, vaikkei se tarvitse tulla meille laiksi. Niin kuin sydän tuntee, saa kiittää Herraa sillä tavalla kuin oma sydän sanoo ja tahtoo. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. No, emme olemme Jeesusta monikaan varmasti nähneet, ehkä joku ilmestyksen tai unen kautta, mutta me uskomme häneen ja uskon kautta saamme hengelin silmin häntä nähdä ja katsella tänäkin päivänä. Ja riemuita sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Edelleen Filippiläiskirjeessä Paavali kirjoittaa, veljet, minä en vielä katso sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen, unhottaen sen, mikä on takana, ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Minä riennän kohti päämäärää voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumisella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Siis mekin olemme kurottautumassa eteenpäin. Joskus 100 metrin juoksua katsellessa, niin siinä aina se viimeinen, joka osaa heittäytyä parhaiten siinä kalkkiviivoilla, hän voittaa. On niin pienet erot. Se, joka on menossa matkalla tai on matkalla taivaaseen, saa voittopalkinnon. Kaikki saavat voittopalkinnon. Saa sen seppeleen, jonka Jeesus on luvannut. Ja pääsee sinne hääsaliin, jossa jokaiselle on oma paikka varattuna.
Pietarin ensimmäisessä kirjeessä edelleen sanotaan 2. luvussa, katso, minä lasken Sioniin valitun kiven, kalliin kulmakiven, joka häneen uskoo ei ole häpeän joutuva. Tässä joku vuosia sitten, saattaa olla teistäkin joku käynyt siellä rajan toisella puolella, minun äitini oli siellä rajan toisella puolella eräästä saaresta, ja tuli mahdollisuus käydä siellä katsomassa sukujuuriaan sinne äitini kotisaarta ja etsimään sitä taloa, joka sinne jäi. Ja kun menimme sinne täytyi laivalla mennä ja sitten pelastusveneellä rantauduttiin ja heinä oli siellä niin korkea, että ei me täällä koskaan olla niin korkea heinää nähty. Että se on varmaan kasvanut sen 50 vuotta siellä. Ja valtavia puita ja hyvin sellainen koskemattoman näköinen saari. Ja löysimme sieltä sitten minun äitini kotitalon paikan, kun siellä oli muitakin, jotka osasivat tunnistaa. Ja löytyi kulmakivet. Talosta ei löytynyt muuta kuin kulmakivet löytyi. Sieltä niin kiviä, jotka olivat sitten säilyneet. Ja keskeltä siitä näki, missä se uuni oli ollut uuni, ja siitä nousi sellainen paksu koivu, joka oli valtava koivu kasvanut siitä tuhkasta ylös. Tuhkasta nousi. Tuhkasta oli noussut paksu koivu. Muuta ei ollut jäljellä. Läheinen kaivo oli aivan tyhjä, se oli maakuoppa. Meitä varoitettiinkin jo siitä, että sotien jälkeen naapurin sotilaat veivät kaivoista myöskin kaivon renkaat, että niistä varoitettiin. Kaivo oli tyhjä. Jeesuksesta sanotaan, että hän oli kallis kulmakivi, joka häneen uskoo ei ole häpeän joutuva. Israelilaiset rakensivat talonsa niin, että niin kuin meilläkin Suomessa vielä on, ainakin meillä mökki on kanssa. Mä mökin tuolla Virolahden rakensin, niin laitoin ensin ne nurkkaharkot sinne ja sitten niiden mukaan sitten mittasin, että tulee talo vaaka suoraan ja oikein. Samalla tavalla ne kivet ovat hyvin tärkeitä. Jeesuksesta sanotaan, että hän on se kulmakivi. Teille siis, jotka uskotte, se on kallis, mutta niille, jotka eivät usko, on se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät tullut kulmakiveksi. Samaisessa luvussa, 2. jakeessa ja ensimmäisessäkin luvussa vielä sanotaan näin, että 18 jae 1. luku Pietarin kirjeestä. Tietäen, ette ole millään katoavaisella, ette hopealla, ettekä kullalla lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksesta, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan. Hänen, joka tosin oli edeltä tiedetty jo ennen maailman perustamista, mutta vasta viimeisinä aikoina on ilmoitettu teitä varten. Lunastusmaksu on maksettu, ei hopealla eikä kullalla, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsa. Tässä ennen joulua sai olla niin onnellisessa asemassa, että päästiin Israelissa käymään. Ja monet uskovat tekevät sen niin kuin mekin nyt teimme, että me menimme ensin Eilatiin ja Eilatin kautta Jerusalemiin. Sellaisia halpalentoja, jämämatkoja. Ja niin mekin teimme ja lensimme Eilatiin ja sieltä sitten bussiin hypättiin, kun aurinkomatkat ei uskaltaneet tehdä retkiä Jerusalemia, hypättiin Ingerin kanssa paikallisbussiin ja matkustettiin Jerusalemia. Meitä pidettiin vähän höperöinä, että miten te uskallatte, henki on heille kallis, toiset sanoi meille. Me lähdettiin ja ei meillä siellä ollut vaarallista ollenkaan, mitään terroritekoja, mitään siellä ei nähty. Ja menimme suoraan taksilla sinne vanhaan kaupunkiin ja kävimme pyhät paikat. Olimme aikaisemminkin siellä käyneet ja tiedettiin, missä ne paikat ovat. Ja aikaisemmin olemme olleet siellä, niin siellä on ollut sellainen markkinameininki, niin kuin Jeesuskin, kun meni synagogaan, niin oli vähän markkinameininki ja hän ajoi kaikki rahavaihtajat ulos. Mutta aikaisemmin ollaan käyty, niin siellä Pyhänhaudan kirkolla on vähän samanlainen tunnelma kuin paljon turisteja. Mutta nyt, kun me olimme ennen joulua, niin siellä oli hyvin hiljaista. Ei ollut turisteja, yksi venäläinen ryhmä ja me, ketä siinä muutama harvakseen oli. Ja
saimme käydä haudalla ja rauhassa katsella kaikkia niitä paikkoja, pyhiä paikkoja. Ja kyllä siellä, joka kerta kun on siellä saanut käydä, niin kyllä siinä aina sisimpään on koskettanut ja ajatellut, ja nähnyt haudankin, että hauta on tyhjä. Jeesus on ylösnoussut Herra ja vapahtaja. Ne on suurimpia hetkiä elämässä, kun on saanut käydä siellä katsomassa pyhiä paikkoja, Golgatalla ja sitten Pyhän Haudan kirkolla siellä haudalla. Siellä on myöskin nämä puutarhahauta, jossa on toinen hauta, sanotaan myöskin. Sitä on vähän kiistelty siitä, että kumpi on se oikea puutarhahauta vai sitten tämä Pyhän Haudan kirkolla oleva Jeesuksen hauta. Mutta tässä hiljattain Uusitie-lehdessä oli kirjoitus, vai kun paikallislehdessä, oli Uusitie-lehden paikallislehdessä kirjoitti Eero Junkkaala tästä samaista asiasta, aiheesta. Hän oli myöskin nyt keväällä käynyt Jerusalemissa ja löytänyt sieltä erään, se oli näiden, mitä kristittyjä, nyt en muista, kenen kristittyjen, kenen ne oli? Armenialaiskristityt olivat niin kuin avainasemassa tässä, kun hän sai tietää, että heillä voisi olla tietoa siitä tarkempaa tietoa eräästä kirjoituksesta, eräästä kuvasta, joka on piirretty kallioon. Sen verran Eero Junkkaala tiesi siitä asiasta. Ja hän sitten Armeniassa kristityiltä sai sen tietää, ja he johtivat sitten erästä luolaa myöten sinne syvemmälle, ja sieltä löytyi kirjoitus ja kuva siitä, kuinka 100-luvulla ensimmäisiä näitä kristittyjä tuli sitten Jerusalemiin etsimään niitä pyhiä paikkoja, ja siinä taisi lukea jotain, että me tulimme Herra, siellä lukee, me tulimme Herra. He tulivat katsomaan pyhiä paikkoja. Silloinhan oli vainojen aika, he eivät aina uskaltaneet liikkua, ja he tulivat noin 100-luvulla. Ja tämä löytyy nyt läheltä sitä Pyhän Haudan kirkon hautaa, eli sitä isoa kirkkoa, jos on kirkko kirkonkin sisällä. Ei puutarhahaudalla, vaan se Pyhän Haudan kirkko. Ja sieltä tämä löytyy, että jos joskus menette Jerusalemiin, niin voi kysyä Armeniassa kristityltä, jos voi käydä katsomassa. Mä ajattelen, että me käydään, jos päästään, niin katsomaan sitä taulua. Sitä ei ole kirjoissa, ainakaan suomalaisissa kirjoissa mainittu. Ja tämä niin kuin osoittaisi jollakin tavalla sitä, että jos 100-luvulta on 100 vuotta vaan kulunut siitä, kun Jeesus nousi ylös ja haudattiin ja nousi kuolleesta, niin siinä aikana se tieto on todennäköisesti säilynyt oikein. Ja tämä sitten puutarhahautahan on joskus myöhemmin 1800-luvulla tai joskus otettu nykyiseen käyttöönsä. Ja siihen viitaten Eero Junkkaala ajatteli perustella, että todennäköisesti tämä Pyhän Haudan kirkon hauta niin olisi lähempänä oikeata kuin se puutarhahauta. Ja tämä varsinainen kirkko, se joka on siinä, se Pyhän Haudan kirkko on myöskin noin 300-luvulta rakennettu, hyvin vanha. Sillä tavalla mielenkiintoinen, tiedä, minua se vähän kosketti, koska me kun käytiin aina katsomaan, että menekö puutarhahaudalle vai menekö molempia, kumpi on se oikea hauta, Jeesuksen hauta, mutta hauta on tyhjä. Jeesus on ylösnoussut Herra ja vapahtaja meille tänään täällä. Ja hän on kutsumassa meitä iankaikkiseen elämään. Ja mä tänään ajattelin tuossa, kun mä makasin ja katselin erästä taulua, kun Jeesuksella oli karitsa sylissä. Olette varmaan nähneet, se on vain kuva kuvasta. Sellainen, jossa Jeesus kantaa karitsa. Ajattelin, että kun me saisimme kaikki olla näitä karitsoita, joita Jeesus kantaa. Tai me tulisimme niin pieniksi kuin tämä karitsa, että me voimme mennä Jeesuksen syliin. Että me emme ole niin suuria itsessämme, vaan meistä tuli nöyriä ja pieniä, armoa tarvitsevia, syntisiä, ja että saisimme mennä Jeesuksen syliin, että hän saisi kantaa meitä. Tai jos me olemme niin murheellisia, ahdistettuja, väsyneitä, uupuneita, me saisimme mennä Jeesuksen syliin, käydä karitsaksi hänen syliinsä. Ja ajattelin ihan niin kuin olin aivan hiljaa siinä taulun ääressä ja mietin ja ajattelin, niin
Aivan niin kuin sellainen tunne tuli, että Jeesus sanoi, että seuraa minua. Minä ajattelin, minkä takia Jeesus sanoo minulle, että seuraa minua. Hänhän sanoi opetuslapsille, kun hän kiersi siellä kalastajien luona ja sanoi, seuratkaa minua, hän teistä ihmisten kalastajia. Miksi hän sanoi minulle, seuraa minua? Ja mä ymmärsin sen niin, että hän tahtoo meille sanoa tänä päivänä, hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän sanoo sinulle ja minulle tänään, tässä ja nyt, seuraa minua. Jumalan lapsena, hän sanoo. Millä tavalla me seuraamme Jeesusta? Jeesus kulkee edellä ja me kuljemme perässä. Jos me turvaamme hänen kaikessa, heitämme kaikki murheemme hänen päällensä ja annamme itsemme elämämme hänelle, niin me seuraamme Jeesusta. Mutta jos me haluamme elää omaa elämää, niin silloin me emme seuraa Jeesusta. Jeesus sanoo meille, seuratkaa häntä, seuratkaa minua. Ja mä ajattelin, että sitten mielessäni sanoin Herralle, että minä seuraan sinua tänne Aittakorven seurakuntataloon. Ja Turkka tuli tänne Hilkan kanssa ja he seurasivat Jeesusta tänne. Ja kaikki me olemme varmaan seuranneet Jeesusta tänne Aittakorven seurakuntataloon. Jeesus saattoi vain maan päällä olla vain yhdessä paikassa. Mutta nyt hän voi pyhän henkensä kautta olla kaikkialla. Ja hän voi sanoa kaikille kaikkialla, tule ja seuraa minua. Ennen kaikkea hän sanoo tietoista, tule ja seuraa minua. Minä haluan viedä sinut iankaikkisen elämään. Tule ja seuraa minua, minä vien sinut ristin juurelle, jossa sinä saat ensimmäistä kertaa syntisi anteeksi ja iankaikkisen elämän. Ja minä voin uudesti synnyttää sinut Jumalan lapseksi, sanoo Herra tänä päivänä. Ei kukaan muu. Sen evankeliumin ilosanoman kautta, joka on kirjoitettu ja painettu tähän Jumalan sana. Tämä on elävä, pyhä sana. Ja kun Jumalan sana julistetaan evankeliumin ilosanomaan, niin Kristus on läsnä. Ja pyhä henki kirkastaa Kristusta. Oli meillä kokemuksia tai ei. Olimme surullisia, iloisia. Pyhä henki kirkastaa meille Kristusta sinulle juuri siinä tilanteessa, missä sinä nyt olet. Olet sinä surullinen tai iloinen. Pyhä henki kirkastaa Kristusta elävänä sellaisena, kuin sinä hänet tarvitset juuri nyt. Suunnattomasti armoa me tarvitsemme vapahtajassa tänä päivänä ja tahdomme seurata Jeesusta. Ja Ulla-Kristiina Sjöman, kun hän oli kirkossa eräässä tilaisuudessamme, hän puhui juuri tästä asiasta. Hän näki näyn tai unen, minkä hän näki, että kun ihmiset seurasivat Kristusta, niin monet jäivät niin etäälle, että melkein se yhteys oli katkeamassa. Joitakin oli siellä tiepuolessa, joita täytyi vähän niin kuin nykiä ja nostella, että nouse sieltä ylös. Nouse sieltä. Älä jää liian kauaksi Jeesuksen seuraamista. Älä jää liian etäälle, vaan ole liki Jeesusta, ole lähellä Jeesusta. Sellainen vapahtaja meillä täällä tänään on tässä tulevissa tilaisuuksissa vielä tämän päivän ja illan aikana ja huomisen päivän aikana. Uskon, että Herra siunaa näitä tilaisuuksia täällä ja hän tahtoo siunata meitä jokaista iankaikkisen elämän siunauksella, armon siunauksella, armahduksella ja ilolla ja vapaudella. Vapauteen Kristus vapauttaa meitä kaikista kahleista. Ja ennen kaikkea, niin kuin siellä kallis hunajan pisara sanotaan, että siellä painotetaan Kristuksen veri. Ja jos Kristuksen veri ei ole meidän todistuksen merkki, niin silloin kaikki on turhaa. Se saattaa olla farisealaisuutta ja näyttelemistä, vaan se ohi Golgatan me emme voi koskaan mennä Golgatan ristin, vaan risti on se paikka, jota me käännämme katseemme myöskin tässä tapahtumassa, Golgatalla. Ja Jeesus on myöskin kärsinyt ja kuollut meidän tähtemme, sovittanut meidät taivaalliselle Isälle, ja hän on ylösnoussut Herra ja vapahtaja. Hän on Isän oikealla puolella taivaassa, ja hän näkee meidät tällä hetkellä, ja hän tahtoo meitä koskettaa ja siunata ja vahvistaa
ja hän on pyhässä hengessä tässä läsnä. Meidän ymmärryksemme ei tätä käsitä, mutta hän on. Hän on. Amen. Jumalan hullutus kuin tämän maailman anti, kaikki ihmisten viisaus. Kun ihmisten viisaudella ei Jumala opittu tuntemaan, niin Jumala saarnauttaa hullutuksen, sillä pelastaa jokaisen, joka Jeesuksen turvaa. Niin paljon korkeampi on Jumalan hullutus kuin tämän maailman anti, kaikki ihmisten viisaus. Ihmisten viisaudella ei Jumala opittu tuntemaan, niin Jumala saarnauttaa hullutuksen, sillä pelastaa jokaisen, joka Jeesuksen turvaa. Moni meistä omillaan koettaa kelvata luojalleen, hälle Jumalan pojan kärsimys on merkityksetön. Joku toinen taas tahtoo löytää todellisen viisauden, ja hänelle risti Jeesuksen on hullutus äärimmäinen. Mutta niin paljon korkeampi on Jumalan hullutus kuin tämän maailman anti, kaikki ihmisten viisaus. Kun ihmisten viisaudella ei Jumala opittu tuntemaan, niin Jumala saarnauttaa hullutuksen, sillä pelastaa jokaisen, joka Jeesuksen turvaa. Niin paljon korkeampi on Jumalan hullutus kuin tämän maailman anti, kaikki ihmisten viisaus. Kun ihmisten viisaudella ei Jumala opittu tuntemaan, niin Jumala saarnauttaa hullutuksen, sillä pelastaa jokaisen, joka Jeesuksen turvaa.